Lähdin opiskelemaan terveystaloustiedettä ihan sen takia, että siinä yhdistyi kaksi oman mielenkiinnon kohdetta, eli terveys ja talous. Ja tietyllä tapaa tuntuu aika semmoiselta ainutlaatuiselta yhdistelmältä. Ja oma mielenkiinto tosissaan ohjasi siihen valintaan. Tulin suorittamaan terveystaloustieteen maisteritutkintoa Helsingin yliopistosta valmistuttuani valtiotieteiden kandidaatiksi yhteiskuntapolitiikan pääaineesta. Opiskelin sivuaineena myös yleistä taloustiedettä sekä sosiaaliepidemiologiaa. Kuopiolaisena pystyin osallistumaan hyvin lähiopetukseen myös työohessa opiskellen. Ja lisäksi digitaaliset oppimisympäristöt mahdollistavat opiskelun paikkariippumattomasti ja joustavasti. Tällä hetkellä työskentelen lääketeollisuudessa tieteellisenä asiantuntijana. Hyvin tällaista projektiluontoista työtä on ja paljon asiakasyhteistyötä. Lisäksi sitten harrastuksena teen tohtoriopintoja Itä-Suomen yliopiston terveystaloustieteen puolella. Toimin Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella asiantuntijana sote-arviointiyksikössä. Sote-arvioinnissa arvioimme julkisten palvelujen järjestämistä maan eri alueilla. Oma roolini liittyy vahvasti arvioinnin tietopohjaan, eli siihen, millä tiedoin arviointia tehdään. Työskentelen tutkijalääkärinä Fimeassa. Työhöni kuuluu tutkimus- ja asiantuntijatehtäviä lääkehuollon ja terveydenhuollon rajapinnassa. No, koulutuksessa saamaani osaamista hyödynnän aika paljon näissä projekteissa, eli meillä on paljon tosielämän tietoon perustuvia projekteja ja vaikuttavuuden arviointiin perustuvia projekteja, että näissä kyllä siitä omasta taustasta on todella paljon hyötyä. Siten, että ymmärrän ja pystyn tulkitsemaan aiempaa paremmin määrällistä tietoa. Toisekseen ymmärrän paljon paremmin nyt eri toimijoiden kannustimia sosiaali- ja terveydenhuoltojärjestelmässä ja millä tavalla nämä kannustimet muovaavat järjestelmää. No, Kuopiohan on erinomainen opiskelukaupunki ja yliopisto on varsin opiskelijaystävällinen. Lisäksi terveystaloustieteen opetushenkilökunta on innostunutta ja motivoitunutta ja laitoksella tehdään aktiivisesti tutkimusta ja osallistutaan sote-kehittämiseen, joten opetuskin on kytköksissä käytäntöön ja kiinni tässä ajassa.